Ollaan tuotannollinen taimitarha, tukkumyyntiä. Tuotetaan 120 hehtaarin alueella taimia kuluttajien ja julkisen sektorin tarpeisiin. Tuotannossa on noin 1 miljoona kappaletta mansikantaimia ja noin 800 000 muita taimia. Tuotannossa mansikataimien lisäksi on koristepensaita, marjakasveja, hedelmäpuita, koristepuita, alppiruusuja sekä pienet määrät perenoja. Kesy-projektilla tarkoitetaan kestävää ympäristörakentamista, missä taimitarhat on mukana ja myös meidän taimisto yhtenä niistä. Kesy-projektissa otetaan huomioon vesitalousasioita viljelypaikalla, maaperää ja kasvillisuutta, materiaaleja, niiden kierrätettävyyttä prosessin aikana, uusiutuvaa energiaa, ympäristöasiat ylipäätään sekä terveellistä ympäristöä tekijöille ja ihmisille. Prosessissa keskiössä on kasteluveden ja ravinteiden kierto, eli kasteluvesi kierrätetään ja myös käytetään uusiutuvaa energiaa, eli aurinkoenergia on käytössä sekä myös hakelämpölaitos, jossa pystytään käyttämään kiinteää polttoainetta, mitä saadaan tästä prosessin sivutuotteena. Kuluttajan kannalta kotimainen taimi on aina turvallinen vaihtoehto. Siihen ei kohdistu pitkiä kuljetusmatkoja ja sitä kautta suurempaa hiilijalanjälkeä. Kotimainen taimi on aina lähellä tuotettu. Siinä on käytetty kotimaista työvoimaa, se työllistää suomalaisia ja kasvitautiriski on paljon pienempi. Ja lisäksi siinä on sisäisiä hyviä ominaisuuksia talven kestävyyden ja menestymisen kannalta. Suomessa lisätty ja Suomessa tuotettu taimi on aina suomalaisiin olosuhteisiin sopiva.